Joo. Siitä tulee pakko ja pakko. No niin. Sitten Aloitaanko mä? Kumpi aloittaa? näin se oli. Katso. Et sä oot niin pian laittaa, et sä edes tajuu mistään vittu, kun nää laitetaan vaan yhteen. Noin. Noniin. Mä saan. No, tere. Vittu. Missä on eestikielinen? Eestikieli. Missä aloittaa vai? Ota kuva, miten hyvin ne pukeutuu. Nyt on pukeutunut. No kuule, tere. Missä on nyt sitten ihminen? Mä en näe mitäkäs. No kuule. Missä olet nyt sit? Mä en näe kukaan, ei puhu mun kanssa. Ei, mutta tää on video, venä.